Mitä maailmalla tapahtuu, mikä mahtaa olla ulko- ja turvallisuuspoliittinen tilanne? Minä olen Mikko Savola, keskustan kansanedustaja ja puolustusvaliokunnan varapuheenjohtaja. Tämä on Mikon turpovartti, tervetuloa mukaan. Tämän päivän vieras on kontra-amiraali EVP, entinen merivoimien komentaja Jori Harju. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mitä kuuluu? Kiitos kysymästä. Kuuluu ihan hyvää. Niin kuin totesit, niin vuodenvaihteessa jäin reserviin ja nyt on pikkusen kalenteri on tyhjempi kuin aikaisemmin ja ehkä on enemmän aikaa itselle ja perheelle ja kodille ja paljon sellaista, mitä jäi tekemättä aikanaan työelämässä kotona. Niin nyt on saanut hoitaa niitä. Joo, mä katson, että sä hymyilet ihan suorastaan. Onko se niin, että kuitenkin kysyntää aika moninkin juttuihin olisi, että yleensä te EVP-upseerit, kun reserviin jäätte, niin teillä olisi monenlaisinkin hommiin kysyntää? No kieltämättä kyllä niin kuin saisi mennä, jos haluaisi, mutta mä oon nyt päättänyt sillä tavalla ja osittain toiset päätti mun puolesta, että mä saan 6 kuukautta tässä nyt ihan rauhassa olla ja kertä voimia ja pitää lomia ja tehdä kaikkea, mitä itse haluaa. Ja katsotaan sitten heinäkuun jälkeen, että mitä sitten tehdään. Kyllä, se on tärkeää myös muistaa levätä. Kyllä. Meitä yhdistää juuret. Sun juuret on Etelä-Pohjanmaalla myöskin. Sun syntymäpitäjä on ihan siinä Ähtärin naapurissa Alajärvellä. Kyllä. Mutta Teuva taitaa olla se, missä olet niin kuin lapsuutesi viettänyt. Joo, mä kävin oikeastaan syntymässä Alajärvelle ja Seinäjön kautta muutettiin sitten Teuvalle ja siellä oikeastaan sitten se nuoruus meni tavalla tai toisella, kyllä. Kyllä. No tästä herääkin kysymys, että miten Etelä-Pohjanmaalla, jossa Teuvalla nyt ei ole juuri järviäkään, meillä siellä Ähtärissä ja Alajärvellä olisi niitä ollut, mutta miten merivoimat sitten, mikä sai nuoremmin innostumaan aikanaan merivoimista? Se on tietysti pitkä tarina, mutta tietysti Lehtimäellä on meidän mökki, että sielläkin on järvi, mutta pieni sellainen. Se oikeastaan lähti siitä, että mä menin Vaasaan varusmiespalvelukseen ja sieltä rannikkotykistöön ja sitten kadettikouluun ja siellä pääsin valitsemaan rannikkotykistö aselajiin, joka silloin kuului vielä maavoimiin. Mutta sitten puolustusvoiman uudistuksessa niin siinä ensimmäisessä tai toisessa niin rannikkotykistö liitettiin tai merivoimat liitettiin osaan rannikkotykistöä ja silloin siirryin sitten merivoimiin. Kyllä. No, sulla on kokemusta aika laajaltikin jo vuosien varrella kertynyt, kun merivoimien komentajan tehtävästä sitten reserviin jäit, mutta kun on pitkä ura, on tehtäviä kotimaassa, on tehtäviä ollut ulkomailla ja näin, niin onko joku semmoinen tehtävä tai tilanne, mikä on niin kuin erityisesti jäänyt ura varrelta mieleen? Kyllä niitä tietysti on useampiakin. Ja on paljon hyviä muistoja, mutta jos jonkun pitäisi sieltä nostaa, niin ehkä se kuitenkin oli toi UNIFIL-operaation läntisen sektorin apulaiskomentajan paikka, jossa alaisena sitten oli Suomen pataljoona, Korean pataljoona, Malesian pataljoona, Kaanan pataljoona, Italian pataljoona ja niin edelleen. Niin se antoi kyllä semmoista perspektiiviä siihen, että osataanko me suomalaiset, miten meidän suhtaudutaan muihin ja miltä se maailma näyttää sieltä kannalta. Niin se oli varmaan semmoinen, mikä jää kyllä vahvasti mieleen. No taisi käydä niin, että ei tarvinnut suomalaisten kyllä hävetä omaa osaamista. Ei niin kuin millään tavalla. Et me ollaan liiankin vaatimattomia siitä, että mitä me osataan, millä tavalla me asioita tehdään, että kyllä me voidaan peiliin katsoa ja todeta, että me ollaan aika hyviä. Kyllä. Kun on pitkään ollut mukana, niin niitä muutoksiakin on tapahtunut. Viittasit tuossa, sanoitko ensimmäinen ja toinen puolustusvoimien uudistus, niin tämä on aina aika ajoin tullut. Me ollaan paljon tuolla puolustusvaliokunnassa puhuttu sitä, että tämä on maailma muuttunut ja kun mullakin alkoi 2011 eduskuntataivaalle se puolustusvaliokunta, niin oli melko kansallista. Kuitenkin se keskustelu kyllä, siellä ja kansallisen puolustuksen. Silloin oli tämä puolustusvoimauudistus silloinkin, jolloin tuli näitä valitettavia leikkauksia, varuskuntien lakkauttamisia. Ja nyt ollaan sitä aika paljon kansainvälisemmässä moodissa. Mutta miltä se kehitys nyt erityisesti, jos mennään ne merivoimiin, niin sieltä näkökulmasta tässä vuosikymmeninä on ollut? Onko se myös ollut niin kuin enemmän kansallista ja nyt sitten kansainvälistä? No joo, kyllä olet oikeassa tuossa.
se on ollut. Tietysti Merivoimilla sillä tavalla on ollut, että Ruotsin kanssa ollaan tehty pitkään yhteistyötä. Sitten on ollut pitkiä purjehduksia, joissa ollaan vierailtu niin Yhdysvalloissa kuin Espanjassa tai Portugalissa. Mutta kyllä se harjoitustoiminta silloin aikanaan painottu hyvin pitkälle kotimaan harjoituksiin, kun taas tänä päivänä niin jokaisessa harjoituksessa isommassa on mukana kansainvälisiä kumppaneita tai liittolaisia. Mm. Ja Ruotsin kanssa niin kuin erityisen tiivistä, onko se peräti viikoittaista vai onko se päivittäistä vai kuinka sitä voisi kuvailla? Joo, kyllä Ruotsin kanssa tehdään päivittäin yhteistyötä. Tilannekuvan vaihto tapahtuu päivittäin, joka päivä ollaan yhteydessä esikunnat toisiinsa. Ja silloin kun olin vielä Merivoimien komentaja, niin kyllä me viikoittain Ruotsin komentajan kanssa soiteltiin, viestiteltiin ihan mistä asioista tahansa ja siinä missä Ruotsi on erittäin läheinen kumppani. No pitkään ollaan oltu Naton kumppaneita, rauhan kumppaneita ja pääsit vajaan vuoden olemaan komentajana NATO-lipualaisuudessa myöskin, niin miten sitä voisi kuvailla? Tuliko siinä ero, kun ollaan kumppani tai kun että ollaan täysjäsen? Ehtikö se näkymään vielä viime vuonna? Kyllä se näkyy. Se näkyy oikeastaan siinä kohtaa jo, kun ilmoitettiin, että haetaan NATO-jäsenyyttä, niin silloin jo meihin suhtauduttiin eri tavalla ja avattiin ehkä vähän enemmän ovia. Mutta sitten kun me oltiin varsinainen liittokunnan jäsen, niin ehkä se näkyy siinä, että varsinkin Markomin eli Naton merikomponentin komentaja soitteli viikoittain. Meillä oli tapaamisia heidän kanssaan. Ovet avautui ihan eri tavalla ja pääsi tavallaan sisään siihen kokonaisuuteen. Eli kyllä vaikutti ja kyllä muuttui. Joo. No tämä 2010-luku aika niin kuin surullinenkin ja 2020-luvun alku turvallisuuskehityksen suhteen. Krimin valtaus 2014, silloin ruvettiin puhumaan, että turvallisuusympäristö muuttui ja jännitteet myöskin Itämerellä lisääntyi. Kyllä. Miten tuo näkyy siinä käytännön toiminnassa? Kyllä se näkyy lähestulkoon joka päivä siinä toimintana. Meidän ensinnäkin piti pikkusen muuttaa toimintaprofiilia ihan senkin takia, että meidän itänaapuri on sotaa käyvä maa. Pikkusen rauhallisemmin piti lähestyä heitä tuolla merialueella. Sitten Itämerestä tuli kansainvälinen merialue ja Venäjä reagoi siihen sillä tavalla, että ne alukset, jotka eivät kuulu Itämerelle, niin niihin suhtauduttiin ihan eri tavalla kuin suomalaisiin. Eli kyllä se näkyy jokapäiväisessä toiminnassa, että Itämerestä on tullut kansainvälinen merialue ja semmoiset kriisit. Mä oon monta kertaa sanonut, että Itämeri on vähän niin kuin maailmanpolitiikan peili. Että se, mitä tapahtuu muualla, niin hetken päästä näkyy Itämerellä, ja näin on tapahtunut myöskin tässä kohtaa. Kyllä. Joo. Kun merivoimat on tietenkin meillä keskeinen osa, meillä on maavoimat, ilmavoimat ja merivoimat, jos halutaan koko Suomi pitää puolustettuna, merivoimat on keskeinen osa sitä. Siitä on aika hyvä yhteisymmärrys myöskin Suomessa, kyllä, että me halutaan pitää meidän kansallisesta puolustuksesta kiinni, yleisestä asevelvollisuudesta, koulutetusta reservista ja sitten NATO-jäsenyys on nyt tätä kaikkea sitten myöskin vahvistamassa. Tuo varusmiespalvelus on myös semmoinen aina, mistä aika ajoin puhutaan ja sen kehittymisestä. Onko sun näkökulmasta varusmiespalvelus niin kuin sillä tasolla, kun sen pitää olla, toimiiko siinä asiat, löydetäänkö ja onko motivoituneita nuoria miehiä ja naisia riittävästi myös, jos mennään vähän eteenpäin tässä aikajanalla? Oikeastaan sanoisin sillä tavalla, että kyllä meillä on riittävästi varusmiehiä ja koulutus tällä hetkellä on hyvää. Ja mä perustelen sen siihen, että kun seuraa noita kansainvälisiä harjoituksia, mihinkä meidän reserviläisyksiköt ja varusmiesyksiköt ottaa osaa, ja sitten siellä on mukana, sanotaan nyt vaikka yhdysvaltalaisia joukkoja, jotka ovat periaatteessa ammattilaisia, niin meidän tieto- ja taitotaso on paikka paikoin jopa parempi. Meillä varusmiehet ja asevelvolliset on motivoituneita tekemään sitä. Meidän peruskoulutustaso on sen verran hyvä, että se näkyy sieltä taustalta. Kyllä mä olen luottavainen meidän järjestelmään kaiken kaikkiaan. Mä pidän sitä hyvänä, mutta aina on kehitettävää, aina on parannettavaa. Ja pikkuhiljaa se paranee ja pikkuhiljaa se kehittyy.
Ja varsinkin nyt tämän Ukrainan sodan opit, niin pitää viedä sinne kentälle, siihen kenttäkoulutukseen ja tutkia tarkasti, että mitä siellä on ollut, mitkä sopii meille ja niin edelleen. Ja sitä kautta pitää kehittää myöskin meidän koulutusjärjestelmää. Muistan tuossa reilu 10 vuotta sitten oli aika ajoin keskustelua, tai silloin oli keskustelu päällä siitä, että pitäisikö yleinen asevelvollisuus lakkauttaa, mennä Ruotsin malli. Ruotsi silloin lakkautti omansa, mutta siitä lienee meillä aika hyvä yhteisymmärrys, että kyllä tämä asevelvollisuusjärjestelmä on se, jolla ne parhaat tytöt ja pojat sieltä saadaan puolustusvoimien. Joo, aivan ehdottomasti sun kanssa samaa mieltä. Ja jos me halutaan koko valtakuntaa puolustaa, koko maata puolustaa, niin en usko, että siihen on mitään muuta niin kuin vaihtoehtoa kuin yleinen asevelvollisuus, joka tuottaa sen meidän tarvitseman reservin. Kyllä. Onko muuten naisten vapaaehtoisen palveluksen suhteen, niin oliko merivoimissa havaittavissa, että sinne myös hakeutuu enemmän naisia asepalvelusta suorittamaan? No, se on aika lailla ollut vakio se määrä, mitä meille tulee. Meillähän ei kovin paljon merivoimissa ollut naisia, että noin, mitä mä sanoisin, 50-80 maksimissaan. Mutta aluksilla esimerkiksi on joka kerta naisvarusmiehiä tai naisvarushenkilöitä ollut, ja he viihtyvät siellä kyllä. Kyllä. Tuo puolustusbudjettikysymys on semmoinen, että siihen nyt ollaan satsattu. Siitä on kyllä parlamentaarinen näkemys ollut nyt jo pari vaalikautta taaksepäin. Ilkka Kanervan työryhmä oli lähdettiin määrätietoisesti kasvattamaan budjettia, ja tietenkin nämä tapahtumat Ukrainassa meitä on herättänyt siihen, että kyllä puolustus pitää olla vahva. Natolla on nämä omat standardit, 2% PKT:stä. Ja nyt on sitten tehty hankintojakin. On ilmavoimilla on F-35-hävittäjät tulossa, mutta sitten merivoimiin, tietenkin tämä Laivue 2020 liippaa, niin se on iso hankinta, merkittävä hankinta. Minkälaista suorituskykyä käytännössä tuo Laivue 2020 Suomelle tuo? Sehän korvaa 7 poistuvaa alusta, jolla on pintatorjuntakyky, miinoituskyky ja niin edelleen. Ja nämä suorituskyvyt korvataan ja päivitetään siihen sille tasolle, missä ne pitää tulevaisuudessa olla. Se suorituskyky, mikä siellä tulee, niin on maailman huippua. Ja se tarvitaan meillä kansalliseen puolustukseen, mutta se tarvitaan tietysti NATOonkin. Liittokunta on varsin kiinnostunut tuosta meidän tulevasta suorituskyvystä. Ja sieltä tulee monia erilaisia suorituskykyjä, niin pintatorjuntaa, sanotaan näitä pinnan päälle, ilmaan ja veden alle, ja kaikkia siltä väliltä. Näetkö minkä merkityksen sillä, että nuo laivat kotimaassa tehdään? Me puhutaan paljon huoltovarmuudesta, osaamisen lisäämisestä. Minkälainen osaaminen me saadaan Suomeen? Jahka, nuo laivat nyt valmistuu, ne on vielä vähän vaiheessa. No, ne on vähän vaiheessa, ja kyllä ne varmaan sieltä valmistuu tämän vuosikymmenen loppuun mennessä. Näin mä ainakin toivon, ja näin on niin kuin aikataulullisesti tehty. Totta kai se on hyvä, että ne rakennetaan Suomessa huoltovarmuuden kannalta. Kun niitä pitää huoltaa, mahdollisesti korjata, niin myöskin meiltä löytyy sitä osaamista, millä me saadaan sitten tehtyä se asia. Kyllä. Huoltovarmuuden kannalta hyvä. Joo. Merivoimiin, maavoimiin panostetaan, tai merivoimia, ilmavoimia, maavoimien kehittämisohjelmakinhan siellä on tämän vuosikymmenen lopulla tulos. Onko joku semmoinen, kun nyt olet ammattisotilaan näkökulmasta pitkää asiaa katsellut, niin joku semmoinen, mihinkä pitäisi niin kuin erityistä huomioon niin kuin puolustuksessa kiinnittää? Kun nyt on semmoinen henki on vähän, että ei tämä nyt rahasto ole kiinni, että halutaan panostaa, joo, mutta onko joku osa-alue siellä, mihin meidän poliitikkojen pitäisi osata kiinnittää huomioon? Ehkä tätä kannattaisi sitten kysyä varmaan puolustusvoimilta tarkemmin, että mikä se semmoinen suorituskyky tarve on, mutta mä oon itse pitänyt tärkeänä tilannekuvaa, tilannetietoisuutta, jonka perusteella tehdään sitten tarvittavat arviot, ennusteet ja päätökset. Ja se pitää toimia. On se sitten kyberavaruudessa, on se sitten pinnan alla, pinnan päällä, missä tahansa. Niin jos tilannekuva puuttuu, niin vaikea on johtaa. Mm-hmm. Joo. Sitä Ruotsista vielä, kun niitä Ruotsin suorituskykyjä
katsoo. Siellähän on merivoimat aika vahvat ja heillä on kykyä pinnan alla, meillä on pinnan päällä. Ja kuvasitkin jo tuota yhteistyötä, että miten paljon tehdään tuota, niin yhdessä. Maavoimat on meidän selkeä vahvuus, mutta voisiko Suomi ja Ruotsi jotain tehdä vielä enemmän yhdessä kuin mitä tällä hetkellä tehdään? Ruotsi nyt tulee puolustusliittoon jäseneksi myös, mutta nyt ruvetaan sitten katsomaan sitä operatiivista suunnittelua Naton sisällä. Kyllä, kyllä. Sanotaan näin, että sekä Suomella että Ruotsilla on hyvät merivoimat, mutta mä melkein sanoisin, että Suomen merivoimilla suorituskyky on parempi kuin naapurilla. Ja se on monestakin tekijästä kiinni. Pelkällä sukellusveneellä ei tehdä kaikkea. Ja se koko repertuaari ja koko suorituskykypaletti on ehkä kuitenkin Suomen merivoimilla parempi. Me tehdään tällä hetkellä Ruotsin kanssa niin tiivistä yhteistyötä kuin oikeastaan voi tehdä. Et mä en tiedä, että kannattaako sitä lisätä, tuoko se niin paljon sitten siihen kokonaisuuteen lisää. Et me tunnetaan toisemme, me ristiin käytetään toisten suorituskykyä, me ristiin johdetaan toisten aluksia ja merijalkaväkeä tai rannikkojääkäreitä, että musta tuntuu, että nyt ollaan hyvällä tasolla. Et mennään tällä. Tässähän tulee jo vähän semmoinen tuntu, että tarviiko tässä ihan itsellä olla kaikki, että jos toinen vähän täydentää toistaan. Meneekö tämä NATO-homma vähän myöskin siihen suuntaan, että optimoidaan oman puolustuksen suhteen eri maissa? Ehkä jossakin kohtaa, mutta kyllä mä katsosin sillä tavalla, että ne suorituskyvyt, mitä me tarvitaan oman maan puolustamiseen, pitää olla omassa käytössä. Että se lähtökohtaisesti, ja Suomi kaiken kaikkiaan, mehän ollaan saari. Me ollaan Itämeren perukalla, se materiaali, ne joukot, ne tuotetaan ja tuodaan tänne meren kautta. Meriyhteydet on meille aivan äärimmäisen tärkeitä, me ei tulla toimeen ilman niitä. Ja jos meillä ei ole niitä suorituskyvyjä, millä me turvataan se meriyhteydet, niin me ollaan pulassa. Et mä lähden siitä, että kotimaan puolustamisen tarvittavat suorituskyvyt pitää olla omassa hallissa. Tämä on tärkeää, tämä on myös osa ja vahva osa tätä meidän yhteistä maanpuolustustahtoa, mitä kyllä, täällä tehdään, kyllä. Että oma kansa ja suorituskyvyt ja oma puolustus on kunnossa. Kyllä. Kiitos Jori, että pääsit tähän haastatteluun ja kiitos. Oikein mukavaa viikonloppua sinulle. Samoin, kiitos. Ja kiitos teille katsojille myöskin. Ensi kerralla jälleen palataan mielenkiintoisten vieraiden kanssa Mikon Turpo-varttiin. Laittakaahan kanava seurantaan ja nähdään ensi kerralla.